AC Oulu pelaa ensi kaudella jalkapallon Veikkausliigassa. Oululaiset varmistivat nousun lähes 5000-päisen kotiyleisönsä edessä, kun se voitti niin ikään sarjanousua kärkyneen Atlantiksen. Vuosaarelainen Vikingit oli varmistanut liiganousunsa jo viime viikolla. Oulussa on pelattu jalkapalloa pääsarjatasolla viimeksi 12 vuotta ja 13 päivää sitten. Tänään AC Oululla oli mahdollisuus päättää tuo pitkä korpivaellus kauden ennätysyleisön 4717 katsojan silmien alla. Oulu hallitsi alkutapahtumia mielin määrin ja Atlantiksen puolustus oli helisemässä. 11 minuutin kohdalla sai AC Oulu kulman, josta Jani Sipilä jatkoi päällään pallon Vesa Järvitalolle, joka viimeisteli avausmaali. 2-0 oli useaan otteeseen lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Jakson lopussa helsinkiläiset hakivat tasoitusta tosissaan, siinä kuitenkaan onnistumatta. Tauolle mentiin 1-0 lukemissa ja se miellytti valmentajaa. Tämä on tällaista tarkkaa pelaamista ja nyt varmasti alkaa noille isoille miehille tulla enemmän palloja, pääpalloja, että meidän puolustuksessa vaan tarvii olla tarkkana. Toisen puoliajan alussa Atlantis hukkasi useat tasoituspaikkansa ja AC Oulu piti maalinsa puhtaan. 55 minuutin kohdalla AC Oulun Dragan Page runnoi Atlantiksen puolustuksen keskeltä hienosti 2-0, villiten oululaisyleisön ennennäkemättömään riemuun kansainväliseen tyyliin. AC Oulu ei jättänyt jossittelua sijaa ja Harry Kampman nosti jo 4. joukkueensa liigaan. No mun mielestä pelaajat on tehnyt tosi hyvän työn, että heille kuuluu tästä kiitos. Tämä on valmentajan, pelaajan ja seuran yhteistyötä. Voittomaalin tekijä nautti noususta. Mahtava kapellimestari tuolla puikoissa ja todella hyvä joukkue ja kaikki puhallettiin yhteen hiileen, että koko kausi, niin tässä on tulos. Päätöskierroksella pelattiin seuraavin tuloksin. Ykkösen voittanut Vikingit varmisti siis liiganousunsa jo viikko sitten. 1.–2. putoavat mikkeliläinen MP ja Rakuunat Lappeenrannasta.